Amerikonen ja arkeologi, joka on ollut kaivamassa tätä nyt puheen olevaa hautaa. Ja niin on ollut myös Siiri, joka on tässä paitasillaan. Ja kutsun lavalle myös mukaan Siirin ja Helena Honkahallinan, joka on ollut hyvin intensiivisesti mukana, voisi sanoa, tämän puvun tekemisessä. Ja nyt tehdään niin, että tässä samalla koetaan, kun Siiri on todella vaan nyt aluspaita päällä, ja näette sitten niin vaatekappale kerrallaan, miten puku rakentuu. Meillä on täällä sitten lavan vasemmassa reunassa niin kaksi muuta mallia, kun se korona aiheuttaa tosiaan sen, että paitsi että tätä julkaisupäivää on nyt lykätty, siitä on noin 1,5 vuotta, milloin oli ensimmäinen päivämäärä vuonna 2020 keväällä. Ja sitten kun saatiin tätä lisää aikaa, niin se ei loppujen lopuksi ollutkaan huono asia, koska sitten meillä oli mahdollisuus tehdä muutakin kuin tämä prototyyppi. Et saatiin, koska tämä on vähän niin kuin talon rakentaminen, tämä muinaispuvun tekeminen, että se ensimmäinen ei välttämättä aina onnistu ihan niin kuin on ajateltu, ja sitten vasta huomaa, että kuinka se olisi pitänyt tehdä. Niin nyt meillä oli hyvää aikaa sitten tästä 1,5 vuotta niin tehdä useampia kappaleita ja korjata niitä ensimmäisestä tulleita. Ei ehkä voi sanoa virheitä, mutta tehtiin parannuksia näin. Sen takia nyt ei ole vain yksi puku, vaan on 3 raattulan pukua, ja niin, ne on kaikki vähän erilaisia. Mutta sitten seuraava dia on ihan vaan tästä pukuhankkeen muutamia kuvia siitä, ja Juha jo mainitsikin, että tässä on paljon ollut vapaaehtoistyötä, on käsityöläisiä, arkeologeja, tutkijoita, opiskelijoita, ja se on ollutkin tämän hankkeen mukava puoli, että tässä on ollut niin paljon erilaisia ihmisiä, ja jokainen on tuonut sen oman erityisosaamisensa ja taitonsa tähän mukaan, niin että monipuolisesti on kaikkeen asiaan löytynyt aina ratkaisu. Ja sitten saa laittaa seuraavan dian, ja siinä näkyy se lähtökohta, eli vasemmalla tämä kirkon, varmaan nyt mä liikin jotenkin niin, että aina pätkii, mutta yritän pysyä vähän paikallaan. Niin, vasemmalla on kirkon pohjapiirros, ja siinä kirkon pohjoispuolella tässä kuvassa puuttuu pohjoisnuoli, mutta se on niin kuin suoraan ylöspäin. Niin kirkon pohjoispuolella on tuo H41, joka oli se hauta, johon tämä puku perustuu sen haudan löytöihin. Ja sitten oikeassa reunassa näkyy hautakarttasi, ja kaikki ne piilotetut alueet on orgaanista aineista, jossa on jotain tekstiiliä tai muuta orgaanista, mikä on säilynyt. Ja sitten voitte katsoa sitä oikeassa alareunassa olevaa poikkileikkauskuvaa, joka on tuosta vainajan säärien kohdalla, niin siinä näkyy se, miten monta kerrosta tekstiiliä siellä on, eri vaatekappaleita ollut päällekkäin. Ja oikeastaan se säärien kohta ja tuo haudan alaosa oli se, missä oli niin kuin eniten sitä informaatiota, mistä saatiin pukuun tietoa. Ja sitten yläpuoli haudasta pidemmälle maatunut, että siellä oli vaikeampi sitä tekstiiliäkin tutkia, ja siellä on semmoisia aukkokohtia. Ja nyt tässä, kun mennään vaatekappale kerrallaan, niin mä aina pyrin sanomaan sen, että mikä on faktaa ja mikä fiktiota tässä puvussa. Että mikä perustuu varmasti hautalöytöön ja tiedetään, ja sitten mitä on pitänyt säveltää ja keksiä siihen väliin. Ja sitten aloitetaan tästä paidasta. Ja kasvikuitupalttinaa löytyy semmoinen noin 2×3 mm kokoinen palanen tuosta opeisen soljen palasten keskeltä. Ja se on tuossa, missä valkoisella palttinaa, sen yläpuolella on semmoinen pieni fragmentti, se löytö. Ja sen perusteella ei sit voi vielä niinku kokonaispaitaa tehdä, ja sitä ei ole edes tutkittu, että onko se varmasti pellavaa, vai voisiko se esimerkiksi olla nokkosta, tai hamppukin on kasvikuitu. Mutta päätettiin tehdä tämä paita pellavakankaasta. Ja tämän kankaan tiheys ja myös sitten se, että miten, mikä löytyiseksi kivan suun päämme ommeltiin, niin se saatiin toisesta haudasta
tuosta Ristimäen haudasta kuusi, joka kaivettiin jo 2015 vuonna. Niin siinä oli säilynyt tämmöisen paidan hihan suulta, niin että siitä pystyy mittaamaan sen, että se päällä on 3 mm, eikä juurikaan sitä leveä. Niin, koska kallisarvoskannasta on tietenkin haluttu säästeliästä käyttää. Ja, niin, tästä tulikin se olennainen asia, mutta tämä siis malli perustuu semmoiseen kansanomaiseen paitaan. Ja paidas voi olla myös tehdä, jos haluaa, niin tuollaisen halkion pienen. Tässä nyt on ihan vaan tuollainen pyöreä pääntiä, mikä menee helposti pään läpi kuitenkin. Et se voi olla tämmöinenkin ihan yksinkertainen. Ja sitten ruvetaan laittamaan mekkoa päähän. Siiri on värjötellyt tässä jo aika pitkään. Ei kun anteeksi. En tietenkään muistanut, että sulhan on jo sukat. Villasukat on jalassa. Okei. Okay. Eli antaa olla just tämä kuva. Tämä on hyvä. Koska tässä nyt ideat puetaan siinä järjestyksessä tavallaan, missä vaatteetkin laitetaan päälle. Ja nämä punaiset kangassukat perustuu hautalöytöön siltä osin, että vaan terä on puuttunut tuolta haudasta. Et muuten se sukan varsiosa oli kummankin säärin kohdalla säilynyt ja myös kummankin säärin kohdalla oli tätä sukkanauhaa. Tämmöistä kolmiväristä kapeaa lautanauhaa, joka oli hyvin säilynyt siellä haudassa niin hyvin, että Maikki Karisto, joka on nämä kaikki haudan nauhat tutkinut, niin hän pystyi sen mallin selvittämään. Ja nyt mä haluan, että Maikki näyttää tuolla, missä hän on, niin jos haluaa joku kysyä häneltä sitten myöhemmin nauhoista, niin tuolla on Maikki Karisto. Ja langan väri on tutkittu tämmöisellä kromatografisella värianalyysillä ja tulokseksi saatiin se, että se on värimataraa eli krappia, joka on semmoinen kasvi, mikä ei Suomessa kasva, Keski-Euroopasta tuotua väriainetta ja ollut varmaan hyvin kallisarvosta siihen aikaan. Ja se on hyvin harvinainen löytö Suomen näistä myöhäisrautakauden tekstiililöydöissä, että todella harvinaista. Ja nyt siitä saatiin selvä näyttö, että tässä haudassa on ollut tällä naispainajalla niin punaiset, ja ne on nimenomaan kangassukat. Tätä ennen on ollut löytyjä, missä on ollut säärisiteistä, semmoisista kapeista säären ympärille kierretyistä kangaspaitaleista jälkiä ja jäänteitä. Ja sitten neulakinnassukka on se toinen mahdollisuus. Mutta nämä on nyt Suomen ensimmäiset. Ja ihan tässä nyt lähinaapurimaistakaan ei löydy vastaavaa löytöä. Että tämä on sellainen oikein niin kuin piste iin päällä tässä puvussa, vaikka se onkin tuolla paidan alla ja mekon alla piilossa osittain. Ja sitten nämä nauhat on ollut myös hyvin koristeelliset, että se mekko, villamekko, joka seuraavaksi puetaan päälle, niin se on vaan pohjemittainen, että sitten ne nauhojen päät, tuksut ja spiraalikoristeet ja tämmöiset monimutkaiset päättelyt, niin ne on jäänyt siellä näkyviin. Eli tämä löytö on sellainen, joka perustuu hyvin, hyvin pitkälti hautalöytöön, että se vaan piti päätellä, että minkä mallinen tuo sukan teräosa on ollut, että onko siinä ollut sauma ja missä kohdassa näin, niin se on tehty niin kuin sen, sillä tavalla, että ei ole haudassa ollut sitä säilyneenä. No niin, ja sitten saadaan se kuva, mistä päästään mekkoon ja saadaan Siirille vähän lämmikettä päälle. Helena pukee Siirille mekon, joka on myös ainutlaatuinen löytö sillä tavalla Suomen hautalöytötekstiileissä, että yleensä sitten muinaispuvuissa on villainen tai tämmöinen pellavainen alusmekko ja sen päälle puetaan semmoinen vaippahame, joka on suorakaiteen mallinen kankaan kappale ja kiedotaan vartalon ympäri ja kiinnitetään olkapäillä soljilta. Mutta tässä haudassa ei ollut solkia olkapäällä ja löytyi vaan tämmöistä kangasta ja sitä oli erityisesti sen haudan vasemmassa reunassa poimuilla hyvin paljon ja kaiken kaikkiaan sitten noin 2 metrin levyydeltä sitä helmaa
helmassa oli semmoista repaleista kangasta säilyneenä. Ja myös aika pitkälle tänne ylöspäin, että paikotelle jopa 70 senttiä. Ja siinä oli paljon sauman kohtia, että niitä löytyi ainakin 4 kohtaa, mutta oletettavasti tämä mekko on ollut koottuna 6 palasesta. Ja sitten vielä jos ajatellaan semmoista keskiaikaista mekkoa, niin ne on yleensä tai aina semmoisia, missä on ne kangaskiilat, jotka kapenee ylöspäin, ja silloin se mekon yläosa on kaventunut siitä ihan luonnostaan. Mutta tässä koko siltä matkalta, mitä oli näkyvissä sitä saumaa osuutta, niin se näytti siltä, että se on lähestulkoon suora. Ja sitten meille tuli se ongelma, että miten se leveä kangas saadaan sitten niin tuonne, ettei se ole ihan teltta, niin tuonne tuossa yläosassa kaventumaan, ja niin, että se istuu jollain tavalla se mekko. Ja tämä, mikä täällä on nyt sitten tämmöinen poimutus täällä kainalon kohdalla ihan alaosassa, niin se on nyt keksittyä fiktiota, koska tästä kohdasta ei ollut mitään selkeät jälkeen, että se teksti, mikä oli tässä haudan niin vainajan yläruumiin kohdalla, niin siellä näkyy, että se on sitä samaa kangasta kuin tuolla alapäässäkin, mutta sauman kohdat ja kaikki ne jäi niin kuin pimentoon, koska niitä tekstiilikerroksia ei voinut purkaa, että se maatu siitä tai hajosi siihen se kangas. Ja tämä on nyt se ratkaisu, mikä sitten keksittiin, tälle ei ole muuta perustetta kuin se, että näin se ainakin toimii. Et jos joku keksi jonkun paremman systeemin, niin otetaan mielellään vastaan ideoita. Ja tämmöisiä löytöjä, missä on tämmöistä poikutusta just tuolla kainalon alla, niin niitä on 1300-luvulta ja myöhemmin, mutta tämä nyt edustaa siis 1200-luvun alkuun tämä kuku. Mutta tämä on kuitenkin selvästi semmoinen niin kuin keskiaikainen henki tässä asussa, että noi kangassukat tuo sitä. Ja sitten tämä mekon, jos tietää mikä on loimia kudekankaassa, niin niissä perinteisissä rautakauden peploshameissa, niin loimi on aina poikittain haudassa ja vartaloon nähden, mutta tässä loimi on pystysuunnassa. Ja sitten tässä oli myös säilyneenä, kuvankin on merkattu helman käännettä ja monessa kohtaa, ja sitten se oli mielenkiintoinen sillä tavalla, että osassa siinä oli aloitusreuna, kankaan aloitusreuna, ja osassa sen semmoinen päärme ihan mikä on ommeltu. Ja nyt Helena varmaan haluaa kertoa vähän, mitä on ollut tässä myös mahdollisesti haasteita tänään. Hän on tehnyt tähän prototyyppiin tämän mekko kankaan alusta. Niin, tässä tämä ensimmäinen mekkokangas, se on Ahvenanmaan villaa kokonaan. Eli siinä hankittiin ensin villat ja sitten niistä villoista nypittiin pitkät päällivillat pois ja sitten niitä kehyytettiin Virossa. Valkoista villaa löytyi helpommin ja ruskeaa vähän hankalammin, mutta siihen saatiin sitten nämä värit aikaiseksi ja saatiin tämä kuvio. Mutta täytyy sanoa, että sitten kun tätä Ahvenanmaan villaa ompelin, niin se oli niin kuin silkkiä oli se ommelu. Kangas liestyi ihan noin vaan, että se ei millään tavalla huolu. Se on semmoista villaa, joka ei huolu. Ne ei tarttunut, vaikka tietysti kangas piti pestä valmiina ja kaiken, niin ei, se ei tarttunut. Sitten tässä on, Jaana tuossa totesikin, että tässä on se hauska, että mähän kudoin tämän ihan tavallisilla vaakapuilla kankaan. Mutta sitten yritettiin saada niinku siihen idea, että se niinku näyttäisi oikealta, eli siihen. Kun näissä reunaosissa, näissä jotka oli niin hankalat paikat, niin niissä oli tämä aloitusnauha, niin nyt siinä tehtiin jonkinnäköinen lopetusnauha. Ja vasta noihin seuraaviin pukuihin sitten selvisi kunnolla, että miten se lopetusnauha kannattaa tehdä, että tässä on tämmöinen ensimmäinen variaatio. Mutta sitten oli hauska myöskin se, että noiden saumojen lisäksi siitä pupusta oli säilynyt se helman päärme, eli sitä niin kuin tiesi sitten, että miten
miten nämä kohdat piti päämätä, että aina johonkin sai niin kuin tarkan tiedon ja osan joutui sitten miettimään. Tarkka tieto oli myöskin siitä, että minkälainen tuo kaulaaukko oli. Siitä yllättäen se kohta oli säilynyt. Ja tuota, no niin, sä voit selittää se. Ja sirkus. No niin, sitten tuotakin seuraava dia, niin siellä näkyy, että sieltä Hameen tai Mekon helmapoikojen välistä löytyy, tuossa vasemmassa alareunassa näkyy kuvassa, niin pätkä semmoinen 8 senttiä kuviollista lautanauhaa. Tuossa nyt ne kaikki näyttää tuommoisen sotkuisen ruskealta, mutta Maikki Karisto pystyi siitäkin nauhasta hienosti löytämään sen alkuperäisen kuvion. Ja hän sitten tietysti vähän sitä täydensi niin, että saatiin tämmöinen koko mittainen nauha. Ja koska sille nauhalle nyt ei keksitty muuta käyttöä, että mistä se olisi voinut tulla sinne Hameen poikojen väliin, niin päätettiin, että se on sitten tämän Mekon vyönauha. Sen lisäksi, että tähän sitten sidotaan esiliina vielä päälle, joka tavallaan ajatut saman asian, eli saadaan toi Mekko niin kuin koottuu vyötärölle kiinni. Mutta Mekkoa voi käyttää myös ilman esiliinaa, koska siinä on tämä kaunis nauha, niin se on ihan hyvä näinkin. Mutta jos esimerkiksi kun lähtee tekemään tätä pukua, ja tämä on aika vaativaa käsityötä lautanauhoja tehneellekin, niin, voi tehdä sen esiliinan, ja puku pysyy niin kuin tuossa kuosissa, sen saa kiinnitettyä niin kuin sen esiliinan auhojenkin avulla. Ja se mainitsen nyt vielä tästä, että osaatte arvostaa tätä, että miten kallisarvoista tämmöinen pieneltäkin näyttävä, vaatimattomalta näyttävä käsityö on, niin kuin tämä Mekon yönauha, että kokeneeltakin lautanauhan tekijältä siihen menee vähintään 30 tuntia siihen tekemiseen, ja jos jonkinkin laista pientä tuntipalkkaa laskee itselleen, niin voi sanoa, että toi on noin 1000 euron arvoinen toi vyönauha. Ja no niin, sitten tässä on itse asiassa tuolla yläkulmassa on nyt kuva alkuperäisestä kankaasta vasemmassa yläkulmassa, missä näkyy se sidos, mikä antaa tähän kankaalle tämän pienen kuvion. Se on värivaikutus sidoksessa, ja se tarkoittaa sitä, että siellä on ollut 2 loimilankaa ja 2 kudelankaa aina vähän eri sävystä, ja se tekee sen semmoisen vähän semmoisen pepitaruutumaisen vaikutelman tähän kukonaskelkuviomaisen vaikutelman. Ja tästä näistä langoista otettiin myös värinäyte, ja oli tavallisella mikroskoopilla, läpivalaisumikroskoopilla katsoi sitä lankaa, niin se näytti tuollaiselta punaiselta, kun tuolla oikeassa yläkulmassa näkyy. Ja oli korkeat odotukset, että kun värianalyysistä tulee tulos, niin saadaan varmaan tehdä punainen Mekko, punasävyinen. Mutta ei se tulos sitten ollutkaan niin värikäs, vaan oli todettu, että siinä ei ole väristä jälkiä näissä langoissa, eli se olisi luonnon väristä, toinen vaaleampaa ja toinen tummempaa. Ja sitä varten tämä prototyyppimekko sitten tehtiin ihan luonnonvalkoisesti ja luonnonruskeasta villasta. Mutta sitten satuin lukemaan sellaisen kirjan, kun oli Tanskassa tehty rekonstruktio, se oli varhaisempaa rautakautta, mutta siellä oli ihan sama juttu, että he olivat läpivalaisumikroskoopilla nähneet, että se Mekko on punainen, ja sitten oli tullut värianalyysitulos, että siinä ei ole väriä. Ja he olivat kuitenkin tehneet punaisen Mekon. Ja mä olin siinä asti ajatellut, että jos kerran värianalyysitulos sanoo, että ei ole väriä, niin ei voi tehdä, että se on niin kuin väärin. Mutta sitten mä ajattelin, että no jos Tanskaskin tekee, ja siellä oli tehty oikein paksu kovakantinen kirja siitä puhun tekemisestä, ja siinä on kannessa se punainen Mekko, niin kyllä mekin voidaan sitten tehdä värikkäämpi versio. Ja sen takia sitten tuossa kuvan oikeassa alareunassa näkyy värikokeiluja jo tehtiin, ja päädyttiin siihen, että sitten tuli tätä koronan Suomaa lisäaikaa, niin tehtiin semmoinen värikäs Mekko-versio myös. Ja nyt jos kohtaa nyt vois ottaa esille tämän värikkäämmän version myös tähän, niin että näette, että jos haluaa värikkäämmän version ravattoman puvusta, niin sitten voi tehdä
tehdä tämmöisen, mikä on tämmöinen punakeltasävyinen. Niin, sitten siinä vaiheessa, koska nämä olivat siis niitä Ahvenanmaan villoista tehtyjä lankoja, niin sitten todettiin se, että jatkon kannalta pitää olla myös toisenlaista lankaa, ei käy pelkkää Ahvenanmaan villa. Niin sitten Virmi kehräs sekoitusta, jossa on Suomen lammasta. Ja... No, Helena voisi. Niin me haluttiin, että olisi sellaisia lankoja, mitä olisi saatavilla. Eli tässä Kaijan puvussa on loimilanka on suomenlankaa villaa. Ja sitten se on suomenlankaa kankavillaa, jotta vahvuutta, ja siinä on kaksi eri sävyä. Ja sitten kuteena on Ahvenanmaan lankaa villaa, ihan värjäämätöntä, semmoista harmahtavaa, vaaleanhormaata. Ja sitten toinen kudelanka, tuo useittavampi, on Suomen lampaavillan ja Ahvenanmaan lampaavillan sekoitusta. Koska sitten Ahvenanmaan lampaavillassa sitä ruskeita Ahvenanmaan lampaita on niin. Että sitä ei saatu hyvää väriä, niin me jouduttiin tekemään tämmöinen erikoissekoitus. Mutta se onnistui tietenkin väännöllä tosi hyvin. Ja tässä toisessa puvussa, tässä värikkäässä, niin tässä on ihan samalla tavalla, että tässä on tämä loimi suomenlammasta värjätty vaan sitten tuommoinen kudeltava ja kellertävä. Ja siinä on kude on sitä harmaata Ahvenanmaan lampaa villaa, joka on värjätty ihan samoilla väreillä sitten tuommoisen kudeltavaksi ja kellertäväksi. Eli se toimii ihan hyvin. No, sitten saadaan varmaan seuraava vaatekappale siirille ja laitetaan esiliina. Ja esiliinatta oli hyvin säilynyt kulma, joka näkyy tuossa vasemmassa alareunassa. Ja sen mukaan oli sitten, voi sanoa, helppo tehdä uusi esiliina. Ja se on ainoa näistä vaatekappaleista, joka on tehty pystykangaspuissa kurottu, ja Tuija Kukkanen voi nousta sieltä, ja hän on tehnyt kutonut pystypuissa ja tehnyt tuon esiliinan kokonaan. Myös kaikki koristelut. Ainoa ongelma esiliinan kohdalla oli oikeastaan se, että muuten se siis edustaa tämmöistä perinteistä rautakautista esiliinamallia, mikä on tuttu monista muinaispuvuista. Et siinä ei ole mitään, se on sen rautakautisen perinteen jatkumoa, voi sanoa. Mutta ongelma oli se, että sieltä haudasta ei löytynyt vyötärän kohdalta mitään jälkiä, eikä muualtakaan niin tästä kiinnitysnauhoista. Ja kun mä sanoin, että sieltä mekon poimuista löytyi se lautanauhan pätkä, niin mä en usko, että se olisi voinut olla esiliinan kiinnitysnauha, koska en ole tavannut missään esiliinassa lautanauha, joka olisi tuommoinen kuviollinen, noin hieno nauha, kun tämä mekon nauha oli. Että yleensä tämän aikakauden ristiretkiajan ja siis tämän myöhäisemmän rautakauden esiliinat on kiinnitetty ristikkonauha, joka on semmoinen peukaloimalla tehty nauha. Ja niinpä sitten otettiin naapurihaudasta, eli hauta 44, niin malli tuohon esiliinan kiinnitysnauhaan. Ja se on tuo, mikä näkyy tuossa alkuperäinen on tuolla oikeassa yläkulmassa. Ja siinä näkyy vielä se, että miten se kiinnityskohta on ollut tuossa. Että siellä ei ole mitään ompeluksia tuolla esiliinan yläreunassa, vaan se on pistetty nauha siitä kankaan läpi. Tehty varmaan jollain pienellä puikolla siihen reikä ja sitten kiinnitetty siihen. Ja se on tuollainen kolmivärinen ristikkonauha tuosta. Ja sen jälkeen sitten otetaan seuraava kuva ja laitetaan viitta harteille. Ja viitta oli laitettu vainajalle hautaan päälle pitkittäin niin, että arkun toisesta reunasta löytyi viitan toisen reunan koristeita ja spiraalikoristeita ja toisesta toisen. Ja siinä arkun vasemmassa reunassa
oli vaan säilyneenä kaksi spiraalikoristetta, joista nyt sitten rekonstruktio on tuolla oikeassa yläkulmassa. Ja sitten arkun oikeasta reunasta löytyy kaikkia 4 koristetta, mutta semmoisista asemista, että on hyvin oletettavaa, että siellä on ollut yhteensä 6 koristetta. Ja ne täydennettiin sitten niin, että saatiin jonkunlaista symmetriaa. Yleensä näissä ei välttämättä ole. Et koristeet voi olla niin, että niin kuin nykyihminen haluaa pistää symmetrisesti jonkun keskikohdan suhteen tai näin, mutta ne ei välttämättä ole silloin muinoin ollut sillä tavalla. Ja sen takia mun mielestä on tavallaan hauskaa nyt, että tuolla takana on noin 2 eri kokoista koristetta. Kun meillä ei ole tietoa, että siellä olisi ollut esimerkiksi semmoinen 3 pienempi ja sitten toi iso olisi ollut keskellä, niin ei laiteta sillä tavalla. Et se oli semmoinen kohta siinä haudassa, että kun se maapaakku otettiin talteen, niin kyllä siellä olisi pitänyt jotain säilyä, jos siellä olisi ollut se 3 spiraalikoriste vielä. Nyt se on tommoinen kuin se on, hautalöydön mukainen. Ja toinen reuna sitten, joka tulee tuohon etupuolelle, niin siinä on täydennetty sitten ne puuttuvat koristeet niin, että molempiin kulmiin saatiin koristeet myös. Ja niin kuin esiliinakin, en edes muistanut mainita, että se on sininen, mutta se nyt näkeekin. Ja tässä viitan sinisiä kuituja näkyy vielä tuolla. Ja se sininen väri, se on siis indikotiinia. Ja väritutkimuksessakaan ei saada sen tarkemmin selville, että onko se väri morsingolla vai intialaisella indikolla värjättyä. Mutta hyvin todennäköisesti nämä on värimorsingolla semmoisella, joka on ollut tuontitavaraa sekin Suomeen. Että periaatteessahan morsinkoa nykyisin kasvaa villinä Suomen etelärannikolla. Ja siinä vaiheessa, kun sitten näitä spiraalikoristeita tehtiin, niin koska ne alkuperäiset hautalöydön koristeet on hyvin hauraita, niitä on vaikea mitata niiden spiraalien halkasia ja langan paksuutta ja näin, niin sitten piti vähän tehdä ensin sellainen niin kuin arviolta se, että minkä vahvuisesta langasta ne koristeet tehdään. Ja sitten käydä tarkistamassa, kun se valmis koriste oli, niin verrata tuohon alkuperäiseen löytöön, niin kuin tuossa nyt alareunassa näkyy, että minkä. Sitten näki, että tuliko nyt liian iso, ja seuraavalla kerralla piti tehdä vähän ohkaisemmasta langasta ja pienemmät halkasijalta olevat spiraalit. Ja se mikä on tässä, tämähän on tämmöinen, se voisi sanoa tyypillinen ristiretkiajan ristiaiheen koristeltu viitta, mutta se ei ole ihan tyypillinen sillä tavalla, että siitä puuttuu hapsupäistä, se on päärmätty. Ja sitten toinen asia, mikä on niin liittyen tähän, niin sitä kiertää tämmöinen pyöräksi kurottu lautanauha, joka niin kuin kiertää koko viikan. Et se on noista lyhyistä päistä kangas katkaistu, päärmätty ja sitten tehty tämän nauhe, joka tavallaan kantaa sen koko vaatteen. Ja siitä nauhasta oli jälkiä tuossa keskellä olevan spiraalikoristeen oikealla puolella näkyy sitä nauhajäännettä, ja siinä näkyy myös, jos oikein tarkkaan katsoo, niin semmoisen kiinnityslenkin jäännökset. Eli on ollut tarkoitus, että viitta pidetään tuossa harteilla ja kiinnitetään jollain tapaa. Ja tästä haudasta sitten vähän päästä päädytään siihen solkikuvaan, niin löytyi se yksi hopeasolki, ei mitään muuta korua. Niin sitten kokeiltiin, että semmoisen pienen hopeasolien kanssa, niin tämä on aika raskas tämä viitta pidettäväksi, että ehkä se ei ole ollutkaan viitan solki, vaan sitten tehtiin tämmöinen luova ratkaisu, että siinä on nyt tämmöinen nauha, lankakunos tätä samaa viitan, niin siitä tehty tämmöinen lyöri, jolla se kiinnitetään viitta. Mutta haluttiin, että nämä kiinnityslenkit tehdään, koska ne oli tai semmoinen yksi löyty tästä hautalöydöstä. Ja tämä viitta ja samoin kuin ne punaiset sukat, niin ne on Suora Salmisen valmistamat, ja hän oli hyvin tärkeä henkilö tässä pukuhankkeen alkuvaiheessa, kun tämähän kesti siis kaikkiaan nyt 3 vuotta, niin siihen asti kun tämä prototyyppi valmistui, niin hän oli se, joka organisoi tätä tekemistä ja oli just erittäin tärkeä rooli silloin, kun näitä
Ahvenanmaan villoja käytiin valitsemassa ja lähetettiin niitä sinne Viroon ja muuta semmoista, mutta sen jälkeen hän sitten vetäytyi tästä hankkeesta ja jatkettiin omiin voimin, mutta Sue on ollut hyvin, hyvin tärkeä henkilö tässä prototyypin valmistamisessa. Ja sitten otetaan seuraava kuva ja seuraava vaatekappale, joka on sitten hopea, tai solki ei ole vaatekappale, mutta soljen yhteydestä löytynyt tekstiiliäännös, joka on näkynyt kuvassa sen hopeasoljen jäänteen, niin huomaa, että se on ollut äärimmäisen huonosti säilynyt, ihan semmoinen niin kuin tohjoksi mennyt, mutta sen yhteydessä oli säilynyt tämmöistä kangasta taas, mikä näyttää punaisemmalta kuin se alla oleva kangas. Ja kun ensimmäinen ajatus oli kyllä, että tämä olisi se viitansolki, mutta eihän haudassa ole tarvinnut laittaa kaikkea vainajalle samalla tavalla päällä kuin on elävässä elämässä ollut. Mutta tämä soljen alapuolella ja päällipuolella oli tämmöistä kangasta, mitä ei löytynyt sit muualta siitä haudasta. Ja sitten keksittiin, että no tehdään sitten villahuivi, kun tämä on nyt tämmöinen vähän keskiajan puolella oleva ja keskiaikaisia elementtejä, tässä asuus on nämä sukat ja mekko, niin tehdään tämmöinen keskiaikatyylinen, missä tulee vähän tämmöinen keskiaikainen huppupäähinen mieleen, niin tämmöinen huivi ja villainen. Mutta sitten meillä on myös vaihtoehto kesäisiin hellepäiviin, että voi käyttää myös pellavaista liinaa, mutta nyt päätettiin, että puetaanko näin kylmä päivä, niin siirille toi villaliina. Ja sitten tämä pieni polki on just sopiva kiinnittämään sitä villaliinaa. Mutta tästä tehtiin, sä voit laittaa päälle vai osa, Helena sanoo osaaks tän, mutta kyllä hän voi opetella Jännä on yleisesti, joka mistä nämä tämmöiset hienoudet. Tämäkin punaisevalta näyttävä kangas, niin siitäkin lähetettiin värinäyte tutkittavaksi ja paljastui, että siinäkään ei ole punaista väriä, eli se pitäisi olla ehkä luonnonvärinen. Ja sen takia sitten meillä on myös tuommoinen, mikä kuvassa näkyy, harmaa vaihtoehto huiviksi, mutta se on jotenkin vähän vaisun näköinen. Tämä on nyt taas tätä fiktioosuutta, että meidän mielestä on kiva, kun on punainen huivi, kun on noin punaiset sukat tuolta vilkku, että molemmat on siellä jalkopäässä ja pääpuolessa on vähän sitä samaa sävyä sitten. Ja monelle toi punertava sävy sopii aika hyvin myös niin kuin ihon värin, että se tekee terveemmän näköiseksi. No niin, taipuupa ne, ettei tuu semmoinen ihan mummo tyyli. Tai tässä saa olla vähän semmoinen kalamummon näköinen. Ja sitten sen mä sanon vielä soljesta, että koska se oli niin huonosti säilynyt, niin siitä saatiin kyllä mitattua se koko, että mikä sen halkasia on ollut. Se on ollut hyvin pienikokoinen, en muista tarkalleen, olisiko ollut 24 milliä leveimmillään, alle 3 senttiä joka tapauksessa. Että tuossa kuvassa, missä näkyy nyt toi soljen uusi malli, niin siinä on yhden toisen Ravattulan haudan solki, josta otettiin tätä koristelumallia, koska ajateltiin, että ei se voi olla semmoinen niin kuin koristeeton se solki, että se näyttää liian, se on liian yksinkertainen, että sitten otettiin ne koristelut toisesta soljesta. Ja sitten taitaa olla seuraava dia, missä tulee ohimokoristeet, ja ne on sitten löytynyt haudasta tuosta vainajan olkapäitten kohdalta tai kaulan kohdalta semmoiset spiraalikoristeet, mitkä näkyy erityisen hyvin röntgenkuvassa. Ja sitten taas Veronika Pasenko, joka teki kandityönsä tästä Ristimäen näistä tämän haudan spiraalikoristeista, niin hän rekonstruoi tämän
tämän ohimokoristeen. Eli ne on, jonka molempiin päihin on tehty tämmöiset haarautuvat riipusosat ja sinne pujoteltu spiraaleita ja sitten nauha solmitaan. Ja parhaiten se pysyy just ehkä tämmöisen kangashuivin, villahuivin tai miksei sen myös sen pellavan liinan päällä, niin kuin tuossa kuvassakin on. Ja, mutta täällä on sitten tällä värikkään pukumallilla, niin on pelkät ohimokoristeet, että niitä voi pitää myös ilman, jos ei halua huivia. Värikkään pukumallilla on myös sitten tämmöinen rahattulan nuttura, koska yhdestä haudasta, toisesta haudasta oli säilynyt niin hyvin nutturan jäännökset, että siitä pystyi vähän päättelemään, että millä tavalla se on tehty ja se on erilainen kuin mitä semmoinen ihan tavallinen palmikosykerä. Voit mennä vähän sinne esittelemään sitä. Että tämä ei nyt ole semmoinen kampaaja tekemä hieno, mutta siinä on se idea kuitenkin, että jaetaan hiukset kahteen osaan ja toinen osa kierretään tuollaiseksi nutturaksi ja sitten se loppuosa kierretään vaan niin kuin kierteelle ja kierretään sen nutturan ympäri. Ja sillä tavalla. Ja siinä haudassa siis, missä se nutturan jäännös oli, niin ei ollut mitään merkkejä mistään pinneistä eikä varsinkaan kumilenkeistä ja näin. Niin se on saatu tehtyä sillä tavalla, että siinä todennäköisesti ei ole käytetty mitään apuvälineitä. Mutta nykyiset nämä liukkaat hiukset, niin niihin se ei onnistu, tai mä en osaa tehdä sillä tavalla, että se pysyisi kasassa ilman, että siellä on vähän tämmöisiä teknisiä apuvälineitä. Mutta kuitenkin se nutturan idea tulee siinä. Ja tosiaan sitten ohimokoristeen lisäksi niin voi pitää joko harmaata tai kunertavaa villahuivia tai sitä pellavaliinaa tai sitten ilman. Niin tässä on monta vaihtoehtoa. Ja mitä sitten vielä, yksi asia puuttuu ja otetaan se viimeinen dia, missä on vielä sitten näistä kengistä sanottu. Eli haudassa jalkineiden kohta näkyy vaan semmoisena tummana jälkenä maassa. Semmoisena, että siinä on joku varrellinen jalkine ollut, mutta mitään nahan jäännöstä ei ollut. Ja kuitenkin haluttiin sitten tehdä kunnon varsikengät tähän pukuun, koska siellä on ne hienot sukatkin, niin että ne niiden tyyliin sopivat. Ja tämä malli on käytetty sitä tietoa, mikä tämän ajan jalkineista on sekä meiltä että tästä naapurimaista. Ja nämä jalkineet on valmistanut Minna Paavola ja Kristiina Juas ja siinä on peuran nahkaa tuo pohjaosa ja sitten vuoron nahkaa päällisosa. Ja tässäpä onkin kaikki. Sitten otetaan seuraava dia vaan ihan muistutuksena siitä vielä, että nämä puvut on nyt kuvattu silloin, kun oli vielä vähän lämpimämmät ilmat ja tehtiin postikortteja. Ja tässä on nyt vaan ihan muutama kuva niistä ja on tulossa myös sitten postimerkkejä, jos on näitä samoja kuva-aiheita ja on myös pari semmoista yksityiskohtaa. Kuvaa, niin kuin esimerkiksi sukkanauhat ja sukka, jotka mun mielestä sopii aika hyvin joulukorteiksi. Vinkkinä, jos haluaa hauskoja joulukortteja, vähän erilaisia, niin voi kääntyä Suomen muinaistutkimuksen tukijärjyn puoleen ja tilata näitä tai ostaa. Mutta nyt on Siirikin saanut puvun päälle ja on ehkä vähän lämpimämpi olo. Jos haluatte ottaa kuvia, niin mä luulen, että on melkein, olisiko paras tilanne mennä tuohon ulkopuolelle. Siellä on hyvä valaistus ja nyt paistaa jo aurinkokin enempi. Ja sitten saa ehkä kivempaa taustaa, kun täällä on niin sekavaa. Ja sitten täällä on, nyt siis meitä saa kysellä. Ja sitten on näitä tekijöitä, jotka on osallistunut puun tekemisen ja värjäyksen asiantuntija myös Janita Palomäki on, ja hänellä on lankoja esillä tuolla niistä värikokeiluista ja näin, niin meitä kaikilta voi kysellä ja tutustua nyt tarkemmin näihin pukuihin. Kiitos. Noin
niin kuin tonne päin. Tuolle on vähempi tuulinen.